1v1 ja katsotaan kuka voittaa. Joo. 3 kierrosta. Pelkästään 3, koska se ei voi olla 8 minuuttia sitten video ei voi loadaa. Ja häviää saa niiden butt smacked. Menkää shortteihin katsomaan, kun me smackataan butt. I don't think we should do that, Dolly Bolly. I think we should. But why? It's gonna be weird. Okay, now do fast. Waste time. Okei, mä tiedän kuka sä olet. Koska sä oot fan. Nope. No, sä Hedna! No, hän oli tyhmä. He's trash. Rosa is trash. Up nice, you Teddy. Do you think I'm not stupid? No. Because I just saw you. Oh no! Joo, ja Maija voittaa. Easy! Miksi minä aina hävitän? Okei, mä otan pahan rämäpään. Luulen, että tää on paha. No, kyllä se on hyvä, mutta ei oo paras. Sä oot bull? Mä oon Bali. Ootko sä bull? Jep. Jatka video. Jatkasin jo. Okei. Brrrr, me löytetään vaan aina toisia. I mean, aika helposti. Jep, ja mä oon voittaa. I don't think so, sä et voittaa. Okei, ja... Mitä? What the fuck? Okay, I'll give you one more chance. Okay, tää oli kakkoskierros. I'll give you one more chance. Mä melkein voittanut. No niin, tää on viimeinen kierros. Oh my god. Sä otit bull. Bull. I bet I can. If you lose, I think you better lose. Mä voin, että sä oot paha tässä pelissä. No it doesn't mean mä olen paha. No miksi jätkät häviää? No because you're just so good. Maybe se on mun rämäpäistä. Niin. You're going to lose, man. Helposti. No. Vara. Rematch. Mitä se tarkoittaa? Rematch. Uudelleen? I just voittanut. Mä voitin sen 2 kertaa jo. Okei, voittaja tässä kierroksessa on kokonaan voittaja. Eiku ei. Oota, vielä kierros. Ja sitten vikakierros. Voittaja on koko voittaja. I don't think sä saat olla minun äiti sängyssä. I think it's okay. Haha! You think I don't see you? I mean, you cannot see me. I saw you. Mä näin sut. Niin. Super duper. Super duper. I met you. Okei, voittaja tässä kierroksessa on kokonaan voittaja. Hän voittaa koko ajan. No ei koko ajan. Tän. Niin, pelkästään 1v1. Okei.
make the one choice. No Poco voi hiilaa itse. No mä voin hiilaa itse. Kuulin. I'm going down. Kiitos, että mä sain mun superin, Frankki. Hei, Alex, tää on sun naama, kun sä häviit. Man, I'm just tired of being losing koko ajan. No niin, go to timeout. Oh no, kohta kuolet. Säkin. Okei, mä oon kokonaan voittaa. Tää on kaikki ja heippa. Heippa, babus.